Hetki. Tässä tuli Championshipsia nyt teillä. Mä oon 3. Ja täällä on aika hyviä tyyppejä. Niinku 15-levelisiä. Mutta ei saa mikä mua haittaa. Koska mä ehkä tuun lopettamaan tän. Mutta sitten tää menee kuitenkin pilalle tän takia kuvauksen, koska tää aina joskus tökkii. Joka on tosi ärsyttävää. Eli mä oon oikeesti niin täpinöissäni. Koska mä en yleensä pääse näin huoneen joukkoon. Näin niinku hyvällä hevosella. Niin. Oh my god, mä oon niinku eka. Mä vihaan näitä niinku nopeita tyyppejä täällä, koska ne vie mun ilon. Mä menen alhaalta, koska en halua tavata. Oho. Ei se ollut kauhean hyvä idea. Mutta jos mä en kuvaisi, niin mä olisin varmaan tuolla ekojen joukossa. En tiedä, koska mä nyt kuvaan kuitenkin, niin en tiedä olisinko vai en. Mutta ei mua haittaa, vaikka mä häviäisin tän. Koska ei Champions ole aina tärkeintä voittaminen, vaan se, että me osallistua niihin ja on kivaa. Ja mulla on aina kivaa, vaikka mä häviäisin, koska nytten tää oli 3. grouppi. Ja koska huonoin grouppi on, nyt ignoraan teille tyyppejä. Koska en mä halua, että ne pitää häiritsee mua. Niin kuin yleensä aina tapahtuu. Kaikki häiritsee mua. Mutta ei mua haittaa, vaikka mä tuun tälle sijalle. Koska ei mua haittaa. Joo, mutta tässä on hoops. Tää video ja joo. Joo, mutta no. Eli mä teen sitten vähän aikaa ehkä videota lisää, mutta tässä oli tää Championships. Häviölle kuitenkin päästiin, mutta ei haittaa. Tässä Kype huutaa nytten, joten moikka!